Pitäisiköhän tässä nyt alkaa lahjoja jakamaan? No kato se näyttää, kato siellä on niitä lahjoja. Mitäs te olette toivoneet? Mä oon toivonut Linkulle se Malle vielä loskikseen. Se Ja nalvi sitten Toy mä Story 3. Sitten mä haluan ton kaukosäädin lentokoneen. Aha. Ja sitten mä haluan villatakin. Ja sitten mä haluan kaikki. Minä olen kuullut vähän tuollaisista toiveista. Kohta katsotaan mitä tontut ovat tehneet. Näin, Mitäs meidän Elli on toivonut joululahjaksi? Muistatko? Oliko sinulla pitkä lista? Elli taisi toivoa villapaitaa ja Ei toivonut! uutta tyynyä, jos en muista väärin. Saatan muistaa väärin. Olikohan se naapurin Nelli? Se haluaa petsoppia! Petsoppia, juu. Joo. Tontut meillä tekevät aina ne lahjat ja antavat sitten säkin minulle mukaan. Minä en oikeastaan tiedä mitä kaikkea täällä nyt on, mutta Mä tiedän! No, katsotaan kohta.